Bitch lasagna. Bitch lasagna. What up, pimps? Vuosi on vaihtunut, mutta maailma on silti paikallaan. PewDiePie on edelleen YouTuben tilatuin. Hiton T-Series ei vieläkään päässyt ohitte. Kokis Zero edelleen maistuu hyvältä, eikä Tröpö ole vieläkään aktiivinen YouTubessa. Eiks kaikkien on takas videoiden pitäisi alkaa jollain huokauksella? Mun video-otsikot jostain syystä nykyään tälleen hirveän runollisia, niin te ymmärrätte nyt varmaan miten tää otsikko liittyy tähän päivän videoon. Jos te olette kattonut mun Update-video, joka on tällä hetkellä tuolla yläkulmassa, niin siinä kerrotaan hyvin paljon niitä ongelmia, mikä ton videon suhteen oli. Ne oli lähinnä teknisiä ja oikeastaan sen takia plus koulu siihen päälle, mä oon tällä hetkellä lukion abiturientti, niin se on vaikuttanut menoa aika paljon. Joten sen takia mä teen tälleen tosi yllättävän lupauksen vuodelle 2019. Mä lupaan. Otetaan tuolta joku kirja. Mitäs täältä löytyy? Death Note Manga 1, let's go. Minä, Tröpö, täten vannon, että jokaisena kuukautena vuonna 2019 mä tuun lataamaan ei 2, ei 3, vaan 1 videon. Siivotaan itseään. Jos minä sanani syön, niin Dani minua vasaralla olkapäähän lyököön. Ja tän kuun video ei tule olemaan tää, mitä mä tässä näin teen. Sanotaan, että lähiaikana tulee tapahtumaan jotain jännää. Mä en aio kyllästyttää teitä enempää, että pysytään tylsällä paskalla, niin tehdään jotain hienoa kontenttia. Mä ajattelin mennä interwebsiin ja ottaa sieltä jotain teidän kysymyksiä ja tehdä tämmösen hauskan vastauksen. Koska mulla ei ole mitään legoja tai mitään muutakaan tyhmää, niin aina kun tulee tyhmä kysymys, niin mä aion syödä Clementine. Let's go. Lanit 2 video odotellessa. Ais, sydäksi. Valitettavasti Lanit 2 video ei koskaan ole tulossa. Jos te ette tiedä yhtään mistä mä puhun, niin käykää kattoo yläkulmasta tuolla noin. Se on semmonen vanha video, minkä mä tein vuonna 2013. Ja jos olette kattonut mun 1000 tilaajan spesiaalin, tiedätte, että mä oon ite dislikannut siitä. Mä en ottanut sitä pois, koska sillä on joku reippaat yli 10 000 näyttökertaa. Se on paljon ad revenue. Kiinnostavasti analysoiva tapa sulla tutkia asioita. Tsemiä, tää toimii. Arto Lauri YouTube-tilaukset. Nyt Arto Lauri pois täältä näin. Te voitte kuitenkin käydä katsomassa mitä tää jätkä tekee, koska tää on tää vanha herra, joka tekee hyvinkin psykoottista materiaalia YouTubeen. Ei millään pahalla. Kiva kun katsot mun videoita, Arto Lauri. Drop you cute, Seps. Kiitos Neon Fox. Sub to Neon Fox. Tohon Update-videoon hyvityksenä kuvaat Matiaksen paluu lyhyt elokuvan. Eipä tuu onnistumaan. Me tehdään jotain ehkä Pikku Danielin kanssa. En tiedä. Turhaan tää lupauksia. En sano mitään. Miten vitussa tää flagattiin K18 matskuksi? Laitettu Suomi-tupe-videoon. Mä oon flagannut sen ihan ite. Eli toi video ei ole välttämättä sellainen, minkä mä haluan, että ihmiset näkee ensimmäisenä, kun katsoo mun kanava. Mun mielestä oli ihan hauska tehdä, mutta mä en tiedä, haluanko mä tehdä tuollaista enää tulevaisuudessa. Ehkä mun mielestä olisi hyvä olla Suomen Pyrosynikon. Eiks jes? Milloin kakkoskanava, jolle tulee pelkkää räppiä? Tää liittyy Skirofonian ykkösjaksoon, jossa mä kesätöissä tänä vuonna, viime vuonna räpättiin mun työparin kanssa. Se ei ollut kovin kaunista kuuluttavaa. Käykää kattomassa! Onks te Apromanin salainen kaksoisveli? NANI?! Kuka hitto tää tyyppi on? Never heard. Mä oon pahoillani. Mutta on kyllä enemmän tilaa kuin mulla. Ei mitään, saa olla yhteyksissä. En ole, mulla ei ole. Yhtä veli. Mä sanoin sulle, Arto Lauri. Nope. Mä en vastaa yhteenkään Matias-videon kysymykseen. Sitä varten on olemassa oma videonsa. Se on tuolla oikeassa yläkulmassa nyt. Loppuu kohta Clementin nyt kesken. Ai! Noniin mun rakas 9-vuotiaisten armeija. Tää kuulostaa tosi pahalta. Kiitos kun kaikki olette täällä. Jos tiedätte jonkun teidän friendin tai vastaava, joka on ollut niin aktiivinen mun kanavan videoiden suhteen, niin kertokaa niille. Kertokaa! Levittäkää sanomaa, että Tröpö on back. Nähdään myöhemmin tässä kuussa. Mä oon Tröpö ja muistakaa subaa PewDiePielle. Moi!